Sä heräät taas keskellä yötä. Kello on 3.15. Sä et saa unta. Sä käännät kylkeä ja huokailet. Tää on jo 4 yö putkeen. Aamulla peilistä katsoo väsynyt versio sinusta. Kahvi ei auta. Työpäivän aikana silmät painavat kiinni. Sä et oo oma itsesi. Huono uni, se ei pelkästään vie meiltä energiaa. Se vie myös mielialan, palautumisen ja lopulta koko terveyden. Mutta tiedätkö mitä? Laadukkaan ja palauttavan unen voi oppia. Kehoa ja hermostoa voi rauhoittaa. Ilman lääkkeitä, ilman pakkoa. Jo ensimmäisinä öinä sä huomaat, kuinka uni alkaa löytyä helpommin. Ja tää ei ole mikään taikatemppu. Tää on käytännöllinen, tutkittu ja toimiva lähestymistapa, joka auttaa sua oikeasti. Koska jos sä et nuku, niin mikään muukaan elämässä ei toimi kunnolla. Klikkaa tosta alta ja katso, miten sä voit aloittaa sun matkan kohti levollisia öitä jo tänään.